Kana kanaa, ota koppi! Täältä tulee Tridentti ja sama, mistä täältä tulee vapa! Ja morjesta vaan, se on Sligo, taksivartin parissa. Niin me oltakas tänään taas Let's Play maailmassa. Ja tänään mä ajattelin, me tullaan hankimaan taas seuraavaa saavutusta. Yritetään hankkia Tridentti niiltä hukkuneilta. Siitä saa nimittäin saavutuksia, kun sen heittää. Ja sekä sitten sit saa myös saavutuksen ymmärtääkseni, jos mä asun salamalla jonkin kyläläiseen. Joten niitä saavutuksia tullaan tänään hakemaan. Ja mä luulen, että paras tapa, minne me lähdetään, on niinku tänne itään kautta etelään. Eli toisin sanoen sit kakkoon. Niin sinne lähdetään, siellä on varmasti merta ainakin jonkun verran. Ja toivottavasti löytyisi jonkunnäköinen hukkuneiden kylä tai sellainen. Joten sinne pelätään. Ja mä luulen, suunnilleen kaikki on mukana niinku tavarat. Mutta sellainen juttu, mitä mä haen vielä täältä näin. Mä oon laittanut tänne näin näitä water breathing juttuja. Eli pystyt veden alla hengittämään. Mulla on armorit mukana, jotta sitten ne hullut ei tee mun hirveästi damakee. Mut löytyy tollanen vene. Itse asiassa me voitais ottaa myös toinen vene ihan vaan varmuuden vuoksi. Mun mielestä mulla oli jossain vene, joten se pitäisi olla ihan ok. Täällä jossain tyyliin tuolla, jes, mahtava. Niin, mä luulen, että nää riittää. Ne, yksi juttu, mitä periaatteessa voisi vielä ottaa mukana. Wow, skeleton, joo, moro. Moro, moro, äläs nyt kiusaa mua. Toi, en mä odottanut yhtään tollastakaan. Karttoja voisi periaatteessa tehdä lisää. Mä ainakin luulisin, että se olisi sellainen hyvä idea. Niin me voitaisiin sitten tuolla kauempana tosiaan kartoittaa menemään noita paikkoja. Joten tehdään ihmeessä nyt tähän näin nyt muutama tollanen. Ja sen jälkeen otetaan meille tästä näin näitä. Ja oi niin, ei tolleen kuin tolleen siis. Ja me voitaisiin tehdä itse samalla myös se karttapöytä. Tai meillä varmaan on se karttapöytä jossain nytten tuolla. Niin me saadaan sitten noita laajennettu noita karttoja kyllä paremmin. Ja se vaan sitten, että kuinka kauas meidän pitää mennä, niin se onkin hyvä kysymys. Itse asiassa ei tehdä näitä vielä ollenkaan, vaan otetaan nämä vaan mukaan. Ja otetaan se yksi kartta meille mukaan, niin me sitten tiedetään suunnilleen, että kuinka kauas me ollaan menossa. Ja nytten mä luulen, että siis toisin sanoen otetaan tosta noin toi ja otetaan seittelemme tähän johonkin käteen. Katsotaan, me voitaisiin laittaa se tuohon toiseen käteen. Siitä muuten valitettiin viime kerralla, että hei, sä et laittanut viimeksi, sä olisit voinut käyttää sitä toisessa kädessä, mä en edes ajatellut. Sekä joku valitti, että mä en ole koiria ruokkinut, mutta nämä on molemmat ruokittu täyteen, joten näillä on molemmilla hännät ylhäällä, joten älkää hätelkö, kyllä minä pidän huoleni koirista ja muusta tällaisesta. Mutta sitten ei muuta kuin matkaan ja katsotaan minne asti päästään. Eli tästä lähdetään lentoon ja nyt toi kartta on paljon parempi, kun se on tossa toisessa kädessä, niin ei tarvitse katsella alaspäin, joten joo, kiitos vinkkeistä. Ja sitten matka vie tänne päin, hetken matkaa, mä luulen, että tässä ei kauaa mene, että me ollaan täällä näin kartan niin kuin reunalla, mutta sillä nyt ei ollut väliä. Tärkein asia, mitä me nyt ollaan etsimässä, ei ole tosiaan mikään karttajuttu, vaan se kyläläisten, tai kyläläisten kun sen, niiden hullujen tyyppien mestat. Ja mä voisin nyt tässä kohtaa kyllä ottaa uuden kartan tähän näin ihan vaan siinä mielessä, että me saadaan sitten laitettua se paremmin. Eli otetaan tosta noin kaksi, laitan ne tähän näin tolla tavalla. Sen jälkeen tehdään meille tosiaan se yksi kartta tällä tavalla, kyllä, juu. Ja sen jälkeen me pitää avata se kenties noin. Ja sitten ollaan silleen, että me laajennetaan sitä, hihi, noin. Niin nyt se on laajennettu, niin nyt se on parempi. Ja me voitaisiin laittaa nytten tää tosiaan, hetkinen, tosta kohta tonne noin. Niin tämän kanssa me nyt mennään hetken matkaa ja sitten lennellään nyt ja tutkitaan, että jos sitä hullujen paikkaa löytyisi. Ja siis mä en tiedä oikein, onko se nyt hyvä, että täällä ei tällä hetkellä oo yö, mutta yöllä totta kai sit tulee niitä hukkuneita enemmän, mikä olisi meille hyvä juttu. Ja tänäköjään loppuukin tänne saman tien, joten tää nyt ei ollutkaan mikään hirveän hyödyllinen kartta meille, mutta katsotaan, mä nyt lentelen tästä hetken aikaa ja selvittelen, että onks täällä jossain sellaista hukkuneiden valtakuntaa. Me löydetään kyllä takaisin ihan helposti, joten se ei ole mikään ongelma. Mutta joo, tuolta taitaa olla tollanen hukkuneiden paikka ja se on semi pieni, mutta se on ihan sopiva. Ja täällä on itseasiassa kyläkin ihan vieressä, okei. Mulla on ellytrat ja noi kaikki mahdolliset jutut vähän niinku tän hetkellä lovina, mutta ei anneta sen häiritä. Me voitais itseasiassa tehdä tästäkin nyt kartta ihan vaan huviksi. Mä en tiedä, pitäisikö mun tehdä noita karttoja silleen, että ne olisi niinku periaatteessa vähän isompia. Siinä mielessä, että mä näkisin niinku myöhemminkin, että missä me ollaan oikein käyty. Et mä voisin tehdä niinku tästäkin esimerkiksi, katsotaan nytten, laitetaan se tähän näin, niin laittaa, hetkinen, miksi se menee siihen?
Halo? Aa, se pitää tota noin aluksi tehdä tälleen. Niin mä ajattelin, että me voitais tehdä ihan hyvin silleen, että me laitettais tähän näin niinku muutamakin tällainen tota noin niin systeemi niinku isommaksi. Mä laittaisin vielä isommaksi, mutta no mennään nyt aluksi tällä, katsotaan. Itseasiassa joo, laitetaan tätä nyt isommaksi. Tää alkaa olla jo niin kaukana, että sit tulisi ehkä parempi, jos olisi vähän isompi, eli tolleen, niin me ehkä nähtäis sit vähän enemmän kaikkea coolia. Ja tota, tosiaan nytten, täällä alkaa yö just sopivasti tulemaan. Ainut ongelma on toki vaan se, että kyläläiset sit saattaa olla ongelmissa, mutta mä en tiedä, haittaaks moni hirveesti se, että kyläläiset jotain totana, niin niille kävis, mutta siellä on pikkukyläläisiä, ei todellisessa ollut pieni kyläläinen, oli se ehkä, mutta me mennään nyt joka tapauksessa tonne noin, koska tosiaan nähtiin se meidän juttu, mitä me haluttiin. Otetaan tällainen water breathing samalla, jotta me sit pystytään paremmin tekemään asioita. Otetaan itsellemme itseasiassa tollanen myös, joten katsotaan, vedetään sitä nytten. Ja sen jälkeen vaan tohon noin vene ja mennään tänne päin ja ollaan silleen, että hello! Me oltais etsimässä täällä tridenttia. Wow, sä olitkin tosi lähellä, sä olitkin todella lähellä, joten hakataan sua nyt sitten tällä tavalla. Mulla on itse asiassa sitten jotkut Depth Strider, kengät myös, niin nekin on ihan hyvä juttu. Aina mikä tässä itse asiassa ei ole hyvä on se, että mulla on knockbackia. Ja se, että mulla on knockbackia tarkoittaa sitä, että nää tyypit pystyy knockkaamaan mua vaikka kuin pitkälle. Tai siis anteeksi, mä knockkaan niitä vaikka kuinka pitkälle. Ja katsotaan nyt hakata sua nyt niin pitkälle kun päästään. Katsotaan, kun se menee niin kauas, niin se on vähän huono juttu. Mutta saat joka tapauksessa toi hakattua. Sen jälkeen hakataan sut sieltä, niin Wapaa, mä väistin sut, väistin. Niin, toi ei oo kiva juttu, että se menee tolle ihan hirveän kauas. Come on, kuole nyt pois. Ai. Joo, mä väistän sut, okei. Oh, siinä, tridentti! Wuuu, vitsi, se oli helppoa! Mä jotenkin luulin, että olisi paljon vaikeampaa, mutta ei, vitsi, toi olikin nopeeta. Tehdäänkö nyt sit silleen, että hypätään sit tästä hetkeksi aika pois. Meidän pitää laittaa nimittäin tohon sitten itsellemme jossain vaiheessa joku mending ja tällainen, mutta niin, siis me saatiin tridenttiin. Mä en tiedä, tarvitaanko me toista. Jos teillä on jotain mielipiteitä, tarviinko mä noita useampia, niin kertokaa ihmeessä. Mä voitan tonne itse asiassa nyt oikealle kyselyyn. Me voitaisiin jäädä tuohon noin hetkeksi aika vielä tappeleen, koska kyllä nyt ehkä vähän voitaisiin niinku enemmän hankkia, kun toi nyt oli jotenkin todella hämmentävän nopeeta, mutta katsotaan sitten, lyödä sua noin. Ja sen jälkeen käydä nopeasti nukkumassa. Mä en tiedä, onks noita tyyppejä ihan hirveästi silloin, jos me niin nukutaan, niin onks niitä päivällä ihan hirveästi, mutta tapauksessa, nyt kun me saatiin nukuttua, niin mä luulen, että ainakaan näitä muita mobeja täällä ei ole. Sekä me ehkä nähtäis vähän paremmin, koska toi oli aika pimeätä. Mä en tiedä, näittekö te paljon mitään. Kyllä mä uskon, että jotain näitte. Mä aina pystyn kyllä valaisen sitä sit jälkikäteen kanssa sitä videoa, että sinänsä ei mitään hätää. Mutta katsotaas nytten. Mennään takaisin tänne näin katsomaan, että mitä täällä oli tyypit sanomassa mulle, koska tää nyt oli jotenkin turhan nopea tai silleen. Mä jotenkin oletin, että tässä olisi mennyt silleen, me taistellaan täällä näitten kanssa vaikka kuinka pitkään ja mitään ei tapahdu ja sitten sit me saatiin se. Joo, ei kai siinä. Se oli jotenkin hämmentävä. Mutta joo, täällä on nyt kaikki tosiaan jumpit kadonnut, joten kyllä se pitää olla se yö, jos me halutaan tosiaan niinku selvitä tuolla. Mä en tiedä, olisiko mulla Night Vision ollut avuksi täällä, mutta nyt mulla ei sitä oo. Niin mennään nyt, katsotaan, onks täällä mitään mielenkiintoista. Tuolla ei ainakaan mitään. Katsotaan, onks täällä. Tuolla on tollanen paikka. Näissä ei oo kyllä mitään sellaista, mitä mä enää haluaisin, joten sinänsä vähän turhii noi on. Mutta tapellaan nyt teidän kanssa vielä. Täällä on itse asiassa nyt lisää näitä tyyppejä, joten hakataan nyt teitä ihan huviksi. Ainut ongelma tosiaan nyt tää on tosi järjestävää, että tässä ei sitä, tai tässä on se knockback. Niin noille tää on aina ihan sairaan kauas, ihan sama mitä mä nyt hakkaan. Ai, sä sait kultaa, kiva juttu. Toinen mitä näissä periaatteessa mä haluaisin, ois toi, mikäköhän se on mitä mä haluan. Se ihme, sitä nautilusshelli tai sitä periaatteessa, koska sit mä saisin niinku ikuisen vedenalaisen näön tai sen ja vedenalaisen kaikki mahdollisen, niin mä näkisin paremmin veden alla ja sit mä pystyisin hengittämään paremmin veden alla, niin sitä varten se olisi ihan kiva. Mutta katsotaan nyt pari. Mä haluaisin ehkä yhden tridentin ihan oikeesti vielä toisen, koska noi voi mennä, no en mä tiedä meneekö sinne rikki, mutta niin kuitenkin niinku niitä voisi olla ihan mukava olla vähän enemmän. Mä en tiedä, pitäisikö mun tehdä tänne. Niinku on mahdollista ja jotenkin sellainen hukkuneiden farmi, niin sitäkin voisi kokeilla jossain kohtaa. Ja itse asiassa joo, tehdään nyt sillä tavalla. Ei nyt jäädä tuhlaamaan aikaa tänne näin siihen, että mä vaan tappelen tollasten ihmetyyppien kanssa, ketkä ei oikein osaa tehdä mitään. Vaan tehdään sillä tavalla, että tehdään nyt meille hiukan lisää raketteja. Ja me voitais katsoa kohtaa, että missä päin on koti ja lähtee sinne päin. Ja tehdään niin, että me mennään enchanttamaan toi meidän, tämä nytten. Ja itseasiassa nytten kautta, jos me heitän tän nytten, mä oon silleen, tyttyrytytytytyy, sit mä oon silleen, hihi, ja sit mä oon silleen, saanko mä saavutuksen?
En. Hetkinen, minne se meni? Tänne. Okei, okay, kiitos. Otetaan se takaisin. Joo, sen saa nostettu tolle, mikä on ihan kiva. Mun pitää heittää varmaan jotakin päin, joten katsotaan, missä täällä olisi joku tyyppi, ketä voisi uhrautua testikaniniksi. Onko täällä tyyppejä, jotka uskaltaisivat ottaa Trinityn vastaan? En mä viitti nyt näyttää kyläläisiä ehkä. Hui, se muuten, mun pitää katsoa. Ah, niin se ei pysty vaihtamaan. Missä täällä olisi joku hullu tyyppi, joka olisi rohkea ja uskaltaisi ottaa vastaan mun tridentiin susia? Ehkä ei, tuolla on kanakin, joten mennään kana mieluummin ampumaan, katsotaan. Kana, kana, ota koppi! Täältä tulee tridentti, ootko valmis? Täältä tulee vapaa! Ei, ei mä osunut siihen. Onpa vaikea tridentti, hei, noni, ota koppi. Noin, no niin, cool. Ja se kuoli saman tien, vitsi, tää on kai aika tehokas tää ase, joten siinä mielessä on tosi hyvä. Ja mun piti muuten ottaa kaloja mukaan sitä varten, mä olisin sit, jos mä jossain vaiheessa kylästä löydän noita kissoja, niin mä olisin niitä taas vaihteeksi kesyttänyt tai silleen, koska niistä mä saan tosiaan sitten sitä yhtä saavutusta myös, mikä kestää ikuisuuden saada. Mutta käydään oikein tää nyt se ime Lightning Strike-juttu, ja itse asiassa se on siinä mielessä kans kiva saavutus. Systeemiä. Sitten mä pystyn vaan kiittelemään sen Target Creeperin. Ja jotkut väitti, että multa puuttuu se tällä hetkellä niinku siitä tappolistasta, mobien tappolistasta. Mutta mä en usko, että se on sellainen, mitä tarvii edes niinku siihen saavutuksen saamiseen. Mutta meidän pitäisi muuten käydä kans jossain vaiheessa endissä, koska mulla on nääkin loppumassa. Mutta lähetään nyt lentoa tosiaan, ja me tiedetään kyllä varmaan, miten tänne pääsee takaisin, toivottavasti, mä ainakin uskoisin. Tää oli aika simppeli tällainen suora reitti, ja mä uskoisin kyllä, että mulla on jossain lähempänäkin ehkä joku tuollainen samanlainen vedenalainen kylä, mutta mä nyt en vaan löytänyt sitä. Mutta tosiaan, lennetään kotiin ja katsotaan millaisia enchantteja me voitais saada tuohon meidän tridenttiin. Saadaanko mitään hyvää, käydään katsomassa, että miten käy. Ja itse asiassa ennen kuin mennään minnekään, niin tässä on myös tällainen hukkuneiden kylä, joten tämä voisi olla parempi pitää mielessä. Tää oli niinku, en mä se ehtinyt leikata varmaan, mutta tässä on niinku ihan vieressä kanssa. Tai tää on niinku lähempänä mun kotia, niin siinä mielessä on parempi. Katsotaan mitä täällä olisi ollut luuttia, onko täällä mitään järkevää. Mulla ei muuten että mä saisin tuon otettu pois, mutta ei täällä ole mitään niinku silleen järkevää. Mutta tää vaikuttaisi siltä, että tähänkin voisi yöllä spawnailla porukkaa, niin tää olisi ehkä jopa parempi. Mä en tiedä, näkyykö tätä missään kartalla, ei näy enää kartalla. Me voitais periaatteessa tehdä tästä kartta taas, vitsit. Kauheasti karttoja tehdään ja mä en edes tiedä, kuinka moni näistä menee hukkaan siinä mielessä, mä en käytä niitä sit yhtään mihinkään. Mutta siinä mielessä, että jos me tehdään nyt tähän näin kartta, meillä itse asiassa on näköjään sitä toista, niin tää on varmaan sellainen, mikä meillä on tarpeeksi lähelle. Tää saattaa mennä jopa tonne kartta seinälle jossain kohtaa, mutta tosiaan, kuten mä sanoin jo kertaalleen, niin nytten tosiaan kotiin lähetään, ja sit kun ollaan kotona, niin sitten katsotaan, että millaisia enchantteja oikein saadaan. Eli tästä kun me nyt katsotaan, niin katsotaan channeling. Mä en edes muista muuten, mitä nämä kaikki enchantit on. Mun pitää muuten katsoa ihan pikaisen jostain tosiaan noi jutut, että mitä kaikkea tähän pystyy saamaan. Ja itse asiassa, kun mä katsoin, niin toi channeling on just se, mitä me halutaan. Mulla olisi täällä Impalein kanssa, mutta toi channeling on just se, mistä me saadaan sit se salama niinku iskemään. Ja me voitais itse asiassa tehdä nyt silleen, koska meillä on tästä nytten aikaa tällainen tilanne, että mulla ei tarpeeksi leveliä ja muuta sellaista, niin me voitais nopeasti lentää endiin ja siellä endissä sitten hankki toi enchantti. Ja itse asiassa me voitais katsoa myös, onks mulla jossain vielä mendin kirjoja. Tuolla on mendin kirja, me tullaan sekin myös yhdessä tuohon noin. Mä luulisin, että mulla on siellä niin toi armor standi, vaan toi, tiedätte kuitenkin mistä puhun, se millä mä saan korjattu toi jutu, joten mennään sinne nytten, ja katsotaas nytten, mulla on näitä raketteja varmaan tarpeeksi, ja mennään sinne ja katsotaan siellä sitten, että mitä tehdään. Ja niin kuin me ollaan täällä näin, niin tosiaan, wow, mitä siinä tapahtui, jonkun joku olisi teleportannut tonne päin, en mä tiedä, mutta tosiaan, me tarvitaan siis leveliä, joten kiitos leveleistä, mä tarvitsen niitä aika paljon. Ja tässä on muuten yllättävän hitaasti leveli. Onks mulla joku, mulla on mending, joo. Kerätään nyt tästä näin aluksi tää 30 leveliä. Sitten kun me ollaan saatu se 30 leveli, niin sen jälkeen me voidaan enchanttaa ja sit voidaan alkaa korjailla näitä juttuja. En myös muistanut, että mulla on toi, mutta itse asiassa hyvä, että mä tulin tänne näin myös nyt korjauttaa sit ton mun jutun myös, joten mä kerään 30 leveliä ja katsotaan sitten tosiaan toi enchantti, mitä siitä oikein tulee. No niin, mulla on se 30 leveliä, joka tarkoittaa sitä, että me voidaan mennä nytten tänne näin tosiaan enchanttaamaan. Ja katsotaan nytten. Meillä on tää tässä näin tridentti, me saadaan siihen nytten tää channeling ja katsotaan, tuleeko siihen toivottavasti jotain muutakin, koska se olisi vähän tyhmä, että siitä tulisi pelkästään se. Ja hetkinen,
Mitä tapahtuu? Oh, okei, se toimii. Loyalty, unbreaking ja channeling. Mä en itse asiassa muista, ottakas hetki. Ja joo, siellä tuli toi loyalty kolmonen, joka tarkoittaa sitä ymmärtääkseni, että nyt jos mä heitän tän, mä en tiedä uskallanko mä heittää sitä kyllä täällä. Ehkä mä heitäisin joo. Niin jos mä heitäisin tosiaan tällä tavalla näin. Heitä, noin. Niin se tulee takaisin mulle, joo. Se lentää mulle takaisin, joka on täydellistä. Eli nyt toisin sanoen, aina kun mä heitän, niin mä saan se saman tien takaisin. Ja mä ajattelin, mä voisin nyt samalla myös itse asiassa tämän mendingin tähän laittaa, jolla me saadaan myös korjattua tätä samalla. Ja mä en tiedä, miten muuten tää toimii. Tää tappaa vaan yksi kerrallaan, okei. Mutta joka tapauksessa, nyt me voidaan samalla myös ottaa hiukan leveli tähän näin, koska me halutaan toikin totta kai täysin leveleihin. Ja me voitais tehdä niin, että mä hankin noi kaikki tosiaan täyteen, siis että mä saan näihin ton täyden systeemin. Ja silloin kun mä saan sen tehtyä, niin sit voidaan palata kotiin. Niin mä sain korjattu mun kaikki tavarat, mä korjasin itse asiassa samalla myös mun kaikki lapiot ja muut tällaiset. Joten kaikki pitäisi olla nyt korjattuna. Ainut juttu, mitä mulla on nyt ongelmana, on se, että mulla on vaan kaksi näitä raketteja. Joten Netheristä kotiin matkaaminen saattaa olla vähän pidempi aikainen homma, mutta joka tapauksessa me tullaan tekemään niin, me skipataan se anyways teiltä ja jatketaan, kun päästään kotiin ja katsotaan, jos me löydettäisiin joku kyläläinen game, voitaisiin kokeilla tosiaan tätä meidän channelin juttua, että saadaanko me siitä myös saavutus, joten juostaan kotiin ja katsotaan miten me oikein käy. Ja mä itse asiassa tajusin, että ei tässä ole mitään Netherin kautta menemistä, kun mähän menen tähän näin, niin mä pääsen tänne suoraan mun... Ei, no ei mennyt mun sängyn luokse, mutta joka tapauksessa jonkun sängyn luokse. Ja niin täällä itse asiassa meillä on kyläläisiäkin, joten hei kyläläiset, paitsi jotain niin joo. Siis pitää olla ukkonen, pitää ukkostaa siinä kohtaa, kun me kokeillaan muuten se ei tosiaan heitä sitä systeemiä meille, joten me tullaan tekemään sillä tavalla, että me odotellaan täällä varmaan. Oikeastaan mä keksin muuten, miten mä aion tehdä tästä nyt sen aikaa, kun mä odottelen. Mä tuun tekemään sitä karttaa lisää, joten me tullaan lentämään... mä mietin, että me tultaisiin lentää kotiin, mutta me voitaisiin itse asiassa lennellä täällä ympyrää ja katsoa, me niinku tonne päin lennetään vähän. Ja siellä on itse asiassa toinenkin kylä, joten joo, lennetään kotiin päin ja katsotaan siellä tosiaan noita karttoja lisää. Joten mulla itse asiassa on kuin kaksi näitä, voi vitsit, no joo, me mennään itse asiassa veneellä ja jatketaan sitten, kun mä oon siellä kotona, niin katsotaan, me odotellaan tehdä karttoja. Joo. No niin, mä pääsin kotiin ja mä tajusin tosta äsken myös sellaisen jutun, että mulla ei ole tosiaan näitä fireworkia ollenkaan, että tää karttojen tekeminen saattaa olla pikkusen hankalaa, mutta mä en tiedä, onks mulla jossain täällä niin kuin kuitenkin tätä, yes, gunpowderi on ihan sairaasti mahtavaa, okei, eli ei olekaan mitään ongelmaa. Me tullaan tekemään sillä tavalla, että mulla on tuossa nyt muutama tyhjä kartta jo tehtynä. Itse asiassa mä löysin ne tuolta noin siis kylästä. Ja tehdään tuosta noin nyt noita. Ja sitten mä luulen, että mä lähden vaan tosiaan lentelemään ja saan sitten millaiset kartat saankin. Mutta mulla voisi olla se karttapöytä, mikä mulla on itse asiassa. Jes, mahtavaa. Ja käydään kurkkaamassa nyt täällä näin. Tuohon kohtaan mulla tulee nyt tää takaisin todennäköisesti. Mä ajattelin, että mä hankin niinku tän koko reunan nytten seuraavaksi. Joten sitä mä lähdetään tekemään. Mulla taitaa olla niinku tää reuna nytten tossa noin. Joten se on hyvä juttu. Ja sit vaan mä menen karttaan ylöspäin vasemmalle ja alaspäin. Niin sitten mulla pitäisi olla kaikki. Ja toivotaan, että siinä sen aikana sit jossain kohtaa mulla alkaa myös tuolla vettä satamaan. Koska en mä nyt jaksa ihan loputtominkaan tuolla noin niinku... matkustaa vaan. Katsotaan nyt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mä tarvii vielä noita kompasseja. Itse asiassa mä en tarvi niin monta, kun mulla on noita muutamaa, mutta tarvitaan ehkä muutama vielä lisää kompasseja, joten tehdään niitä. Ja sen jälkeen tosiaan mä vaan teen noita karttoja ja sit jos alkaa satamaan, niin sit mä oon silleen jee, mahtavaa. Ja sitten voidaan taas jatkaa ja katsoa, että mitä siinä oikein tulee, joten joo, kai mä nyt sit vaan lähden tekemään noita karttoja. Ei mä haluu edes lähteä, mutta kai mun on pakko. Joten jatketaan sitten, kun alkaa sataa. Joo, tehdään sillä tavalla. Mä oon laitannut tätä karttaa nyt joku tunnin ajan varmaan, niin kuin huomaatte, mulla on ihan sairaasti leventynyt tää koko kartta, ja säässä ei ole tosiaan näkynyt yhtään mitään muutoksia, joten mä ajattelin, että mä tekemään sillä tavalla, että mä tullaan lopettelemaan tää video nyt tähän näin, ja jatketaan sitten ensi kerralla tosiaan, odotetaan sitten, että milloin ikinä tuleekin se sääjuttu, tehdään ensi kerralla tai ihan täysin muuta, ja joo, kertokaa mitä olitte kuitenkin tästä videosta, saatiin tosiaan hankittua itsellemme. Saatiin kuitenkin hankittua itsellemme tää tridentti, joten se on ainakin hyvä juttu. Ja eikä mulla puhuta tällä kertaa, me tullaan näkemään sitten seuraavissa videoissa. Siihen asti se on moikka!